Mikä video kuvataan tänään? Ei, kun mä teen hienon aloituksen. Tervetuloa kaikki Mantelulla 52 katsojat. Me tehdään tänään tämmönen hieno arvostelu. Not Gamerin katsojat. Niin. Me tehdään tänään tämmönen hauska arvostelu. Te ette vielä tiedä mikä arvostelu tästä on. Tai tää on, mutta varmaan te tiedätte, koska otsikas varmaan luki, mutta nyt me aloitetaan tätä videoita. Joo, kattokaa. Tommonen arvostelu. Näikyy! Joo! Avaappa ne. Tiedätkö sä nyt kumpi on kumman? Nyt mun pää näkyy. Läikkyyt ei näy. Jaa, no noin. Nyt näkyy. Tää oli varmaan sun. Oota. Tää on tosi No, pehmeä näytäs toinen. Tämä. Tosi pehmeät. Tuolla somet. Ei! Toi oli mun, koska mä olin juonut vähemmän kuin sä. No. Tässä on kyllä juotu enemmän. Okei. No. Tää on tosi pehmeätä muovia. Tästä tulee nyt vähän sekava video, kun mun pitää tätä kameraa yhdessä kädessä ja näin, mutta... Laita se puuhun. Häh? Laita se tuonne puuhun. Mikä? Tuonne puuhun nyt tolleen. Paistetaan. Mutta mä laitan sen puuhun. Häh? Laitetaan sen puuhun, laita pauselle. Joo. Noin. Eli. Mä maistutte jo, nyt maistaa uudestaan. Ei voinut vastustaa. Mutta tosiaan tää muovi on tosi pehmeä. Mä en tykkää tästä yhtään. Tää maistuu niinku osittain tämmöiset trooppiset hedelmät ja osittain vesi. Ainakin mun mielestä. Mitäs sä mietit? Ei oo kauhean hyvä mun mielestä. Kun mä ajateltiin niinku... Eikä mitä mä sanotaan tähän kameraan, niin mä sanoin tuon, että tässä maistuu kyllä vesi. Ei kai sen taittaa, jos mä vähän matkistan. Ei. Mun mielestä tässä maistuu Party vesi. time! Mun on pakko juoda tää silti, vaikka mä en tykkää tästä. Mulla on joku semmonen... Joo, tästä ei tuu kovin... Kummitussynä. Kummitussynä? Häh? Kummitussynä. Mitä kummitussynästä? Missä se on repäs? Kummitussynä. Tässä on tämmönen niinku pieni aromi, että tää on niinku... Vähän niinku rööki. Vähän niinku rööki. Onko sä maistanut? En oo. Se ei oo oikeesti vielä paikas. Mut se on, mä tarkoitin silleen, että niinku röökiin jää niinku koukkuun, mut niinku tähän jää kans niinku koukkuun. Niin, tätä on silti pakko juoda, vaikka se on pahaa. Ai vittu. Vaikka tässä on matala hiilihappo, niin silti tässä maistuu mun mielestä hiilillä. Joo, ja mun arvosanat ois... Ottaaks 1-5 arvosanat? Okei, puoli ei oo. 2/5. En mä tykännyt paljon. Oliko puolet sitten? Ei ota puoli. Voi vittu. Nokkonen, varo, nokkonen. Isi nokkonen. Upsista. Ei toi taida sitä paitsi olla. Ei toi taida olla nokkonen, koska tossa on... Ei mun mielestä nokkosessa ole. Ei, on toi nokkonen. Niin, sanoppa se nyt sun arvostelu. Mutta se on niinku 2 ja 3 välillä. Eikä se mitään sanoa. Ette kuulu mitään. Missä välissä kirjoitit? Ei mitään. Joo. Mutta mun arvosana on silleen niinku 2 ja 3 välissä, että mä en osaa silleen päättää. Mutta sanotaan nyt, että 3/5. Se koski taas tohon noin. Entä 1-10 välillä? Tää on viimeinen. 1-10 välillä. Mä sanon, että 4. Ja sitä voi tehdä samalla lailla kuin siinä aktiivissa. Kertaa läpi. Aina jo. Niin voi. Joo, niin sano se. Me päästään joskus lopettamaan video. Okei, mun arvosana, jos niinku 10 puhutaan, niin mun arvosana on 5/10. 5/10, muuta 4. Ok, eli me lopetetaan tää video tähän. Laittakaa kommentteja, jos haluatte lisää jotain. Mopopoja piluun! Ei. Tai siis mopopoita. Mutta nyt on varmaan häipätään täältä, koska tänne tulee tyyppejä. Meikä katso mun kanavassa on Robert Daniel. Älä maista sitä mun jokaisessa videossa sun kanavassa. En mäkään tee sillä sun videoissa. Mutta joo.
me lopetetaan tämä video tähän, että laittakaa kommentteja, jos haluatte Kato. lisää jotain arvosteluvideoita. Ota.